fama dentro de usted. Tämmönen humoristinen kappale, tai jotain, perheestä, joka lähtee matkalle kohti Hammerfestin kaupunkia Pohjois-Norjassa. Yeah! Te tiedätte, millä sen on perhemätkimatkat on. Hienoja retkiä. Kammottavia. Isä kyrpä otsassa ajaa autoa. Ei se niin. Tää on vieressä ja lapset päivätävä. Mutta näin mennään. Pääaset on jäätty. Jonka kanssa oli ennen Minnaa. Oisko Anjan kanssa ollut sitten toisenlaista tuskin? Festin viimeisellä jyrkänteellä.